Shun Sato Japani kiilasi äsken kilpailun ykköseksi pistein 261-23. Mutta pitääköhän paikkansa, kun kilpailun toinen japanilainen lyhytohjelman jälkeen ensimmäiseltä sijalta ponnistava Kao Miura on luistellut oman vapaa-ohjelmansa. Tämä 18-vuotias japanilainen siis kärjessä lyhytohjelman jälkeen. Ja nyt uskaltaisin sanoa, että mitellään nyt sitten tämän kilpailun voitosta. Kumpi japanilaisista sen vie? No, mikään ei ole tietysti kiveen kirjoitettu. Nyt ensin luistellaan. Ja tästä tulee nyt Titanien taisto ihan kirjaimellisesti, koska musiikki on Titanin hyökkäys. Ritillä aloittaa Kao Miura, 2 jalan alastulo, tosi verottaa laatupisteitä. Ja verottaakin aika rutkasti, niin kuin kuvaruutu kertoo. Neloistulppi on mainio ja kolmoistulppi vähintäänkin yhtä mainio siihen perään, näin 2 hypyn yhdistelmä. Salkov aivan mielettömälle taakse ulos kaarelle. Kolmoisaksel, siihen perään Euler-niminen hyppy, tuo tavallaan puoliritti. Ja sitten kolmoissalkko täydentää 3 hypyn yhdistelmää. Tyylikäs ja erittäin vaikea askelsarja. Ja siitä sitten jatkuvat hypyt jo valitettavan epäonnisesti. Neloistulppi vajaana alastuutuna ja sitten siihen vielä kaatuminen päälle. Japanin miehillä oli eroa lyhytohjelman jälkeen 3,5 pistettä suurin piirtein tässä luistelevan Kao Miuran eduksi. Ei hän periksi anna, ei suinkaan kolmoisaksel, kaksoisaksel, hyppysarja. Kolmoisflip. Ihan kuin suoraan oppikirjasta.
Siinä varmasti sanoisin, että kilpailun ylituomari Tari Ristanen varmaan vetäisi henkeä tuossa kohtaa, kun mies hyökkää suoraan päin. Ihana lopetus. Hauska lopetus, joo. Näitä joskus näkee. Itse olen tuomaristossa istuessani jo muutaman kerran joutunut välillä sanoa, hoppaa! Nyt sieltä tulee joku syliin. Jos nyt nopeasti vetäisi yhteen, niin johdossa oleva Shun Sato taitaa tänään viedä pidemmän korren. Tämä on ihan tällainen arvaus ennen kuin tuomaristo tekee työnsä ja antaa pisteensä. Kao Miura on tosi hyvä, mutta jollain lailla Shun Sato oli vielä parempi tänään. Tänään oli kyllä Shun Saton päivä. Täytyy sanoa, että mielestäni sen ratkaisi nyt tämä vapaa-ohjelma. Vapaa-ohjelman musiikki, teema, onnistunut ohjelmakokonaisuus. Tänään 4 maanosaa. Tänään 4 vuoden aikaa kyllä Shun Satolta vei voiton. Jotenkin siinä oli sitä kepeyttä. Nyt jo koreografisesti niin upea ohjelma ja sitten tekninen onnistuminen. Ei missään nimessä ollut huono tämä Kao Miurakaan, mutta kyllä nyt Titanien taisto tänään oli hiukan raskas. Ja sitten tänne mahtui teknisesti muutamia stipluja. Tuo alun nelosritti, joka tässä varmasti nyt nähdään just tässä näin, se on vajaa alastulossa, se pyörähtää jäässä ja on vielä 2 jalan alastulollakin. Höystettynä, niin siitä tulee kyllä paljon miinusta, valitettavasti. Ja sitten sinne mahtuu muitakin, sinne mahtuu se yksi kaatuminen, täytyy muistaa. Kyllä. Mutta ei tämä millään muotoa huono ole. Ja minusta on hauska, kun ohjelmia ei tavallaan verrata toisiinsa, vaan voi nauttia siis molemmista. 4 vuoden aikaa hieno, tämäkin on hieno, vaikka onkin aika synkeä musiikki. Mutta jotenkin kyllä Kao Miura pitää tämän homman hallussa. Pitää ja valtava kausi hänellä oli jo viime vuonna. Siis hän on junioreiden maailmanmestaruuskilpailuiden ykkösmies viime kaudelta. Myös aikuisten 4 maanosan mestari. Sen lisäksi hän teki täyden Grand Prix-sarjan aikuisissa 2 hopeamitalia ja sieltä vielä Grand Prix-sarjan finaali 5. sija. Että valtava taito ja huikea kausi takana. Ja täytyy muistaa myös se, että hän on siis Japanin mestaruuskisojen 6. Että niitä herroja siellä riittää. Miesten kilpailun johdossa siis Japanin Shun Sato ihan omilla lukemillaan ja häntä edellä lyhytohjelman jälkeen tämä mies kuvissa näkyvä 3,5 pistettä ja nyt sitten kumpi voittaa tämän kisan. Kyllä se menee Miuralle. Kyllä se menee Miuralle. Ei siinä mitään. Kumpikin on aivan loistava, että ihan voimme lämmöllä sanoa, että kumpi tahansa voitti, niin kyllä voitto menee oikeaan osoitteeseen ja se menee Japaniin samoin kuin kakkostella. Mutta hienosti pronssia nyt sitten Aleksandr Selevko, Viro.